Joo, onnellisuuden tasapainoon tulee vielä oikeastaan se tuolta taolaisesta viisaudesta. Eli siellä on semmoinen lausahdus kuin Wu Wei, eli effortless effort tavallaan, niin kuin englanniksi voisi sen kuvata. Eli siinä on se tietynlainen vähimmän vastuksen tie. Tämän asian opettelussa mulla meni itsellä jonkun aikaa. Lähinnä se, että siinä haetaan sitä, että annetaan niin kuin elämän virrata vähän niin kuin omalla painolla. Jos tulee niitä muutoksia, niin ei heti ole, että minun tavalla tai ei ollenkaan. Ehkä ymmärrätte ideaa. Niin, siinä, että pystyy vähän mukautumaan siihen ympäristöön. Mulla oli oikeastaan itsellä siinä mielessä vähän haasteita. Joskus oli sovittu jonkun kaverin kanssa joku tapaaminen ja se peruuntui, niin mulla oli heti, että taas meni mönkään, että olisi ollut niin mukava juttu tehdä se asia, mitä oltiin sovittu. Sitten mä ajattelin, että eihän se nyt näin voi mennä, että aina niin suuttuu siitä, jos tulee se muutos. Sitten mä aloin ajattelemaan sitä, että hei, että nythän mulla on aikaa tehdä ihan mitä ikinä haluan tehdä, että soittelen kitaraa tai pistää vähän tanssia tai sitten vaan puukasen helpotuksesta sohvalle tai lähden vaikka mettään kävelylle tai katso jonkun hyvän leffan ja tällainen, että löytyy se oma tapa. Tuliko muuta mieleen tässä vaiheessa kysyä? Ei. Joo. Onneksi kuitenkin hymyillään vielä, että ei haukottele kukaan. Joo, se mikä mulla tuli mieleen tästä, että tosiaan kun puhutaan siitä, että ei ole semmoista niin vastustusta asioille, niin sitten sitä mukautuu. Ja Aikidossahan tämä tulee hyvin esiin. Harrastan sitä Aikidoa, tosiaan se on tämmöinen japanilainen kamppailulaji, itsepuolustuslaji jossain määrin, mutta oikeastaan siinä on ideana se, ettei vahingoiteta sitä toistakaan, vaan aina otetaan se hyökkääjän voima tavallaan, tai se ohjataan se hyökkääjän energia, mikä siinä hänen liikkeessä tulee meitä kohti, niin ohjataan se tiettyyn suuntaan ja otetaan sitten hallintaan se ja viedään sitten tavallaan maahan se hyökkääjä ja rauhoitetaan se tilanne. Ja haastehan siinä on se, että siinä joutuu kasvamaan ja kehittymään oikeastaan itse eniten ja niin hahmottamaan sitä liikkuessa, että miten minä käsittelen tätä hyökkääjää, että minä en vahingoita sitä. Eli siinäkin on ideana se effortless effort, eli siinä ei anneta sille, kun meillähän on elämässä se, että jos me vastustetaan jotakin, niin se pysyy. Eli Aikidossakin on se, että, tai yleensä taistelussa, että jos minä hyökkään, toi joku hyökkää, niin minä annan sille sitä voimaa, niin sitten se vie minua, se pystyy ohjaamaan. Mutta jos mä otankin sen pehmeästi hallintaan ja ohjaan, niin sitten se voima tavallaan niin muuttaa muotoa. Ja se mulla siinä Aikidossakin tavallaan viehättää, että siinä viedään se vähän astetta pidemmälle. Ja tavallaan annetaan mahdollisuus sille toiselle vielä. Vähän niin kuin ihmissuhteessakin. Yksi tuttu kerran sanoi hyvin, että hän ei riitele. Minä riitele. Minusta se on aika ihaltava. Minä aluksi ihmettelin ja jouduin vähän miettimään, että miten niin ei riitele. Vai oletteko te törmännyt? Ei ilmeisesti. Tai sitten hiljaisuus on myöntämisen merkki. Joo, eli siinä on se, että tavallaan tuen kanssa sitä näkökulmaa siinä mielessä, että ei tarvi riidellä, jos sulla on ne avaimet. Että hei, miksi sä tunnet sitä tunnetta, mistä se johtuu sun mielestä, sun elämässä. Ja sitten ei ota koskaan kritiikkiä tai sitä, miten se sitten se negatiivisen olemuksen sieltä tai kohtelu meitä kohtaan osoittaakin, niin ei heti ota sitä niin kuin hyökkäyksenä, vaan lähestyy sitä ihmistä. Että hei, miksi sä kohtelet mua näin, miksi sä sanot näin, tai että mikä on se. Monesti ennen puhuttiin siitä, että pitää puhua tunteista, niin nyt on minusta avain se, että puhutaan se, että miksi tunnetaan jotakin ja sen kautta. Ja sitten kun tämä tulee siihen arkipäivän elämään, niin sitten pystyy vuorovaikutuksen kautta liikkumaan siinä sitten sen ihmisen kanssa. Ja niin kuin sanotaan, että rakkaus ei ole tunne, niin minä pystyn siihenkin osittain samastumaan, koska se on ennen kaikkea elämys. Se menee sinne kohti sitä omaa rakkauden täyttymystä, joko yksin, kaksin tai ryhmässä. Tai se kuitenkin, että tulee se turvallisuuden tunne edetä. Ja senkö saa,
siihen omaan olemukseen joko hyvässä ryhmässä, hyvien ystävien kanssa tai muuten jossakin semmoisessa yhteisössä, niin sitten sitä pystyy tavallaan ammentamaan sitä voimaa siellä itsenäisessäkin tekemisessä. Joo. Onko mitään herännyt mieleen tässä vaiheessa? Ei. Voidaan siis jatkaa. Tää on taas törpy vettä, suu kuiva. Moottoriturpa käy. Joo, siinä oli aika lailla onnellisuuden tasapaino. Lyhyesti tiivistettynä just se, että uskaltaa oikeastaan nämä 3 pakettia lyhyesti tiivistettynä siinä, että rakkauden tasapaino tulee just siitä, että uskaltaa käsitellä niitä kipeitä kohtia ja visioida se, että mikä on se minun rakkauden visio, mikä on minun rakkauden näkemys ja uskaltaa kertoa ja lähestyä ihmisiä sillä. Monestihan on se, että me ollaan niin omassa jutussa, että ei tässä ketään rakasteta. Sitten kun avaa sydämen, avaa sylin ja alkaa tulemaan niitä ihmisiä elämään, jotka sitten kannustaa sinua, tsemppaa sinua ja sitten löytyy se oma vahvuus. Ja tosiaan tunteiden yhteydenveto vielä kanssa sen osalta, että uskaltaa tuntea ne tunteet, kokea ne tunteet, kertoa niistä, miksi tuntee mitäkin. Tietenkin siinä on omat haasteensa ja hienovaraisuutensa, mutta kuitenkin sieltä tunteiden tuntemisen kautta me aletaan olemaan semmoisia täydempiä ihmisiä niin sanotusti, että uskalletaan itkeä ja nauraa ja nauttia elämästä. Ja onnellisuuden tasapaino on oikeastaan justiinsa se kokonaisuus sitten, että tulee ne tunteet, rakkauden tunteet, tunteiden käsittely, se liikkuminen, hikoileminen, keho tekee työtä sinun puolesta. Aivot monesti ja ajatukset on ne pahin vihollinen. Mutta toki sieltä löytyy niitä avaimia ajatustyöskentelynkin kautta. Ja monesti se keho tekee töitä sitten meidän aivojen puolesta joskus. Että tavallaan se liikkuminen ja se kehon käyttäminen. Ja monethan on se hengittäminenkin, että monilla on se, että ne hengittää täällä, vallea jää, niin sitten alkaa kertyä rasvaa tai näin. Tai sitten niitä muita tunnelukkoja, sitten kun käyttää elimistöä ja huokaisee helpotuksesta ja sillä lailla. Joo. Ihmettelen, että varmaan, mitä tämä tekee tässä. Kukaan ei kysynyt vielä mitään. Joo, mulla löytyi itse asiassa tosi hyvä tarina tähän. Kävin toissa viikolla moottoripyöräilemässä. Yes! Mie rakastan moottoripyöräilyä. Se on mulle semmoinen tärkeä ja semmoinen elämystä tuottava tunne ja semmoinen, että kyllä lähtee fiilis. Ja tässä teinkin joku aika sitten someen tuonne video sitten moottoripyöräilystä. Ja alkaa kyllä itselläkin aina naurattaa, kun sitä katsoo ja kaverit. Semmoinen vähän kummeliaiheinen. Saa käydä tutustumassa, kun on vapaata aikaa, jolle pitkään alle minuutin taitaa olla. Joo, niin takaisin tarinaan, eli kävin tuolla Kemissä serkkujen luona reilu viikko sitten moottoripyöräilemässä. Eli ihan semmonen ilta-aika oli ja jotain tunnin vierailu siellä paikan päällä. Ja siellähän on sitten lapsia, mitä tässä aiemminkin lapsista puhuin. Tai niissä on sitä energiaa ja innokkuutta. Siellä on tämmönen alle 10 vuoden ikäinen Nella lapsi ja Tuija on minun serkku. Ja Jenkki on hänen miehensä nimi. Sillä on hyviä ystäviä ja tuttuja tietenkin ollaan oltu tekemisissä ja näin poispäin. Mutta Nella on tosiaan se 6-vuotias lapsi ja he olivat siellä Tuijan kanssa siinä keittiössä. Ja sitten Nella siellä ompeli käsin tämmösiä tyynyjä. Tässä on tämmönen sydän piirretty tänne. Sitten on tämmönen vähän niinku nallen tämmönen hymynaamainen.
Sitten on tietenkin silmät ja nenä tuossa. Me sitten katsoin sitä siinä ja tietenkin tuli omia kokemuksia ja muistoja lapsuudesta mieleen, että meillä on äiti on ompelijaammatilta, niin siellä tietenkin sitten tehtiin milloin mitäkin tempauksia tuonne ihmisille myyntiin, kaikkia housuja ja kaikkia tämmöisiä. Siellä tietenkin sitten oli saamuri. Saamurin ääni oli tuttu, kun äiti ompeli siellä vaatteita menemään. Se meikin innostuin kerran, että tein innoissaan taskuja sitten menemään ja me koskaan niillä kyllä mitään käyttötarkoitusta löytänyt, mutta tykkäsinkin tehdä. Ja tosiaan samalla sitten kun tämä Nella siellä pisti neulaa täältä ja lankaa läpi, sitten tuli ja hänen äiti sanoi, että välillä kyllä niin jännittää katsoa tätä, että mitä tässä tapahtuu. Ja sitten mies siinä tosiaan tokasi ääneen, että joo, että minäkin tykkäsin tehdä lapsena taskuja menemään. Ja oli kyllä tosi mukava tehdä niitä, jos oma kokemus oli siinä. Niin sitten tietenkin tokasi ääneen, että joo, keltainen on rohkeuden väri. Ja näin sitten lähdin sitten siitä olohuoneeseen taas juttelemaan toisten kanssa siitä tilanteesta. Ja sitten hetken päästä tämä Nella tulee olohuoneeseen. Joo, minä haluan antaa sulle tämän Nalle. Ja minä tietenkin katsoin silmät kiiluen, että jaa, että sinä haluat oikeasti antaa tämän mulle, että ilman muuta minä otan sen vastaan ja kiitoksia. Ja tämä lähtee tuonne moottoripyörään.